tosiaan jo Vantaa-Energialta Petri, ja kerro vähän nyt, kun ollaan edellisessä esityksessä huomattu, että järjestelmät on monimutkaisia, koostuu aika monesta osasta, niin en kerro pelkästään tästä kausivarastoinnista, vaan ehkä yleisesti tästä meidän nyt fossiilittoman investointisuunnitelman kokonaisuudesta ja miten siihen nämä osaset nivoutuu yhteen. Ja sitten esittelen tämän meidän kausivarastohankkeen ja vähän näitä sektorikytkennän mahdollisuuksia, mitä siinä on mukana. Ja mä laitan nyt esityksen päälle, jos tämä näkyy. Koitan saada tämän kameran jotenkin pois tuosta. Yes. Eli tosiaan tässä on muutama dia vähän siitä, että mitä Vantaa Energia haluaa olla ja miten oikeastaan saavutetaan nämä meidän tavoitteet, mitä ollaan itsellemme aseteltu ihan lähivuosille. Ja nämähän tulee tietysti, kaikki tietää tämän energia-alan murroksen, mikä nyt on menossa, ja tiukat päästötavoitteet, mitä tulee EU:lta, ja vielä tiukemmat päästötavoitteet, mitä tulee ihan niin kuin Suomelta ja jopa kaupungeiltakin. Saattaa olla vielä tästäkin kireempiä tavoitteita. Ja yleisesti tämä meidän niin kuin vastaus tähän tai yksi osa kokonaisuus tätä niin kuin murrosta on se, että pyritään jatkuvasti parantamaan meidän energiajärjestelmien tehokkuutta. Ja tietysti siihen kuuluu se, että ei hukata energiaa omassa tekemisessä, eli ei päästetä sitä lämpöä karkkaamaan sieltä minnekään, niin toinen on se, että otetaan aktiivisesti hukkalämpöä talteen muiltakin ja yhteisesti niin kun ajetaan tätä järjestelmän tehostamista eteenpäin. Ja tässä ollaan tunnistettu, että nyt ei, nämä tavoitteet, niin niitä ei voi saavuttaa nyt tällä perinteisellä tekemisellä, mihin ollaan totuttu, että rakennetaan voimalaitos ja toimitetaan sitten vaan lämpöä, ja niin kuin tuossa on edellisissäkin esityksissä tullut ilmi, että aika niin kuin uudenlaista ajattelua pitää harrastaa ja vaatii uudenlaisia liiketoimintamalleja ja paljon tietotekniikan käyttämistä ja optimoinnin tarkentamista ja muuta. Ja me ollaan nyt lähdetty tähän tavallaan niin kuin ehkä kahta kautta etenemään, ja toinen on tämä meidän energiapalvelut, jotka tarjoaa vähän niin kuin samankaltaisia kokonaisuuksia, mitä tuo Jukka nyt kuvaili, tai sanotaan, että siellä on se asiakasaspekti mukana, ja sitten meillä on kaupunkienergia, joka sitten taas huolehtii siitä alkupään tuotannosta ja niistä innovatiivisista ratkaisuista, mitä sinne tehdään. Ja nyt ehkä kuvailen sitten tässä seuraavissa dioissa enemmän niitä, mitä sinne nimenomaan tuotantopäähän ollaan suunniteltu, niin kuin sitä järjestelmätasotehokkuutta voidaan ajaa eteenpäin. Mutta osana tätä meillä on tämä fossiiliton ohjelma, johon nyt sitten kuuluu paljon erilaisia investointeja, ja lopputulemana se, että 26 vuonna ollaan fossiilittomia, päästään eroon kivihiilestä, maakaasusta, turpeesta, öljystä. Ja tämä tapahtuu yksi projekti kerrallaan, mutta ne on kuitenkin silleen sidoksissa toisiinsa, että se kokonaishyöty saadaan, kun ne tehdään yhdessä, että ne ei yksittäisinä palasina sieltä sitten niin kuin tuo sitä täyttä hyötyä. Mutta nyt tuossa on kuvailtu, että kivihiilen poltto loppuu ensi vuonna, ja toi turpeen käyttö itse asiassa jo tänä vuonna lopetetaan, ja öljyä nyt hyvin harvoin on poltettu itse asiassa tähänkään mennessä, mutta se jää sieltä pois täysin, ja sinne jää sitten maakaasua jonkin verran niihin talven huippukulutuksiin. Ja ehkä tämä huipputehon tuottaminen, niin kuin vaikka noissa Helsingin Energy Challengeissa on huomattu, että se huipputeho siellä talvella voi olla aika hankala tuottaa kestävästi ja kustannustehokkaasti samaan aikaan. Ja nyt Vantaalla koitetaan just tätä samaa ongelmaa tai haastetta ratkaista. Mutta miten tästä fossiilittomaan maailmaan sitten päästään? Vantaallahan nyt on tällä hetkellä jätteen energiaa hyödyntämistä, ja sen lisäksi on jonkin verran hukkalämpöjä ja tällaista energiaa
energian tuotantoa, mitä oikeastaan tapahtuu jatkuvasti riippumatta siitä kulutuksesta. Kulutus tietysti painottuu enemmän sinne talveen. Ja tämä nyt sitten oikeastaan vaatii näitä varastointiratkaisuja sitä oikeastaan koko järjestelmän optimointia. Sitten tietysti, mihin tämä pitäisi tukea tätä meidän tavoitetta olla tämä Vantaa-alueen halutuin lämmitysratkaisujen toimittaja. Eli sen lisäksi, että meillä pitää olla tätä ympäristöystävällistä tuotantoa, niin sen täytyy olla myös hinnaltaan sellaista, että se pystyy kilpailemaan sitten muiden vaihtoehtojen kanssa. Tästä 26 vuoden tavoitteesta on sitten hyvä ponnistaa eteenpäin tänne kokonaan hiilineutraaliin maailmaan. Tässä on oikeastaan tehty tämmöinen kehityspolku, mitä päivitetään jatkuvasti. Tämä menee nyt tuonne 2045 asti, jota itse asiassa hilataan pikkuhiljaa 45 tavoitetta aikaisemmaksi tuolta. Mutta nyt ehkä tämä keskivaiheelle asti ollaan suurin piirtein niin kuin tarkennettu nämä toimenpiteet, mitä täällä tullaan tekemään. Ja nyt ollaan tuossa turpeesta luopumisen kohdassa. Meillä on geotermisen maalämpölaitoksen tekeminen nyt menossa Varistossa. Katsotaan, miten 2 kilometrin syvyisestä geolaitoksesta saadaan energiaa sinne kaukolämpöverkkoon lämpöpumppujen avulla. Sitten sen lisäksi on toi jätevoimalan laajennus, mikä nyt on menossa tuolla Itä-Vantaalla. Ja se sitten mahdollistaa tätä kivihiidestä luopumisen. Sen jälkeen lisätään tätä kiertotaloustoimintaa ja aurinko- ja tuulilämpöä tai oikeastaan ehkä aurinkolämmön tekemistä, hukkalämpöjen talteenottoa ja sitä jätteen energian hyödyntämistä, niin se sitten mahdollistaa ja vaatii samalla tämän lämmön kausivaraston tuonne vuoteen 2026. Sitten siihen 25-26 vuoden hujakoille on suunniteltu myös tätä Power to Gas-hanketta, jolla tehtäisiin vedystä ja hiilidioksidista synteettistä metaania, ja siinä oikeastaan avainasemassa on myös tuo lämmön varastointi, koska siitä tulee melko paljon lämpöä siitä prosessista, ja jos sitä lämpöä ei minnekään saa hyödynnettyä, niin se kokonaishyötysuhde jää aika pieneksi näissä Power to Gas-hankkeissa. On ollut varmaan semmoinen kompastuskivi aikaisemmin, mutta nämä hyvin tukee toisiaan nyt sitten tämä lämmön kausivarastointi ja tämä Power to Gas. Oikeastaan siitä Power to Gas-hankkeesta saadaan sitten sitä sektorikytkentää, ja se on niin kuin itsessään hyvin monimutkainen projekti, mutta on lämmön kausivarastoinnin kanssa se mahdollistaa sen, että voidaan yhdistää sähkösektori, lämpösektori, liikennesektori, polttoaineet ja tietysti energiatuotannon polttoaineet siihen saman. Eli saadaan tuotettua kustannustehokkaasti esimerkiksi niille jäteautoille, jotka siellä käy meidän voimalaitokselle, synteettistä metaania. Ja tästä eteenpäin sitten 27 vuodesta eteenpäin nuo meidän vaihtoehdot on vähän hähmäisemmät, niitä ei ole täysin vielä lyöty lukkoon, mutta käytännössä se varmaan tullaan menee siihen maailmaan, että polttaminen loppuu jossain vaiheessa ja oikeastaan tuo jätteidenkin energiahyötykäyttö täytyy loppua ja kierrätyksen pitää parantua, mutta tämä lämmön kausivarastointi auttaa myös siihen tematiikkaan, että silloin ei tarvitse uusiutuvilla menetelmillä tuottaa niin hirveän suurta tehoa, kun saadaan varastoitua esimerkiksi kesän ajan energiaa sinne talvelle ja sitten tuotettua sen varaston kautta niitä tehohuippuja. Joo, ja tässä on nyt sitten ehkä tarkemmin sit tästä meidän kausivarastoinnista, eli sitä tietysti niin kun ajaa tämä, kun kaikkea lämmönkulutusta ajaa tuo kiinteistöjen energiakäyttö, joka on EU-tasolla suurin piirtein 36% EUn päästöistä, eli merkittävä päästölähde, ja koitetaan nyt kesäajan lämmöllä pienentää niitä talven
talven kulutuksen aiheuttamia päästöjä. Ja tästä ollaan nyt tällä meidän ratkaisulla muodostettu semmoinen kokonaisuus, että se on kustannustehokas ratkaisu noihin päästöjen vähentämiseen. Ja sen lisäksi saadaan keino ottaa talteen kustannustehokkaasti hukkalämpöjä. Ne voi olla vaikka datakeskuksista tai jäähdytyslaitteista, tai sitten voi olla ihan niin kuin aurinkokeräimiä, ja niillä saadaan sitten sitä kesäenergiaa siirrettyä sinne varastoon talteen. No, tuossa on itse asiassa mainitsin jo tuo auringonlämmön. Tämä oikeastaan luo eri tavalla kannattavuutta näille uusille uusiutuva hankkeille. Ja sitten tämä sektori-integraatio, mikä on äärimmäisen mielenkiintoinen kokonaisuus, jota nyt tässä esisuunnitteluvaiheessa on pohdittu jonkin verrankin, että miten tuulivoiman rakentaminen vaikuttaa sähköverkkoon, pystyttäisikö me tasapainottaa tämän meidän kausivaraston avulla jotenkin sitä sähköverkkoa. Ja sitten paikallisesti Vantaalla on rakennettu paljon tällaista pientuotantoa aurinkopaneeleiden muodossa ihan omakotitalojen katoille. Ja tämä, jos se laajentuu nopeasti, niin nyt kesällä rupeaa varmaan aiheuttaa sellaisia ylituotantotilanteita. Etenkin niin kuin arkipäivisi, jos ihmiset vielä joskus palaa töihin, kun siellä kotona ei ole kulutusta, niin sieltä rupeaa tulemaan sitten sähköä sinne verkkoon päin. Että voisiko myös paikallisesti tasapainottaa sitä sähköjärjestelmää. Ja sitten toinen on tietysti niin kuin tämä liikennepolttoainepuoli, jos toi meidän Power to Gas-hanke etenee suunnitellusti, niin siellä on myös jonkin verran sitä säätövaraa ja varastointia tavallaan siellä polttoainepuolella. Ja sitten kun meillä on myös lämmön puolella varastointia, niin laitteet pystyy oikeastaan ajaa hyvin optimaalisesti sitten nyt markkinahintoihin nähden. Ja tosiaan tämä tuotannon ja kulutuksen eriaikaisuus, tai sanotaan näin, että talven kulutuksen suuri huippu, tehotarve on niin kuin ongelmallista tai haastavaa muuallakin, eli tässä ei ole tarkoitus tehdä vaan Vantaalle ratkaisua, mutta yleisesti ehkä semmoinen kokonaisuus, mitä sitten voi tehdä myös muualla. Ja tässä on niin kuin tarkoituskin vähän tämmöinen, niin kuin, ei nyt vientituote, mutta että sanotaan näin, että kun saadaan lisää tietoa, niin sitten mahdollisesti nämä samat toimijat, jotka meidän kanssa tätä tekee yhteistyössä, niin voi sitten tehdä tätä samanlaisia ratkaisuja muualle. Tässä tarkemmin kuvaa siitä, mitä tässä vaiheessa ollaan suunniteltu, eli tämä meidän varasto tulisi tuonne Kehä Kolmosen alle Kuusikon mäkeen, ja tuossa on oikeastaan Ikea näkyy tuossa oikealla alhaalla. Se on siitä, kun lähtee Ikealta ja Tikkurilaan päin, niin siinä on se mäki, minkä yli ajetaan, niin sinne kallion sisään louhittaisiin 4 tuollaista varastosäiliöä, ja tuolta pohjoisesta olisi nämä louhintatunnelit kyytitieltä. Ja nuo säiliöt on suurin piirtein 60 metriä. Se yläreuna siinä säiliössä olisi 60 metrin kohdalla tuosta maanpinnasta, tai 60 metriä alemmas maanpinnasta, ja se alaosa olisi lähes 100 metriä sitten. Eli tällä syvyydellä saadaan luotua sinne semmoinen painetila, joka mahdollistaa korkean lämpötilan varastoinnin. Ja siihen tulee, oikeastaan tästä ei näe, mutta nuo yhteet kulkee sinne varastosäiliöiden kun alakautta. Ja siinä luodaan, tuo oikein yläreunassa näkyy tuo paisuntatila. Ja täällä vesimassalla, mikä luodaan sinne säiliöihin, saadaan semmoinen hydrostaattinen paine, että se vesi ei höyrysty yli 100 asteen lämpötilassakaan. Ja sitten toinen, mikä luo sitä painetta sinne, on pohjaveden paino, mikä on tavallaan pohjavesi on siinä noiden varastosäiliöiden päällä, ja sitä rupeaa tihkua sinne säiliötiloihin, ja se oikeastaan niin kuin painaa myös sitä säiliöä silloin siitä ympäriltä, ja tekee sinne painetta. Sitten tuossa näkyy pumppaustilat, ja noin lämmönvaihtimet tulisi tuohon vihreäseen osaan, mikä tuossa on, ja ehkä noista säiliöistä, mä en tiedä, näettekö te noita mittoja niin hyvin, mutta yksi tuommoinen säiliö on suurin piirtein 20 metriä leveä, vajaa 40 metriä korkea ja melkein 400 metriä pitkä. Eli se on reilu 200 000 kuutio, se yksi,
yksi tila ja noita on neljä. Ja muistaakseni toi eduskuntatalo oli joku 200 000 kuutio. Eli aika massiivisen kokoisia luolia. Sen lisäksi nämä on nyt nämä on toisiinsa yhteydessä, mutta se vesi ei pääse liikkua sieltä. Eli se on sama painetaso kaikissa, eli siellä ei ole painesulkuisäiliöiden välillä, mutta se vesi pääsee kuitenkin virtaamaan, eli ne pinnat on samalla korkeudella. Ja tämä mahdollistaa sen, että me voidaan pitää eri säiliöissä eri lämpötilatasoja, jotka sitten voi tulla tuossa verkon optimoinnissa tai latausvaiheessa, purkuvaiheessa niin hyödyksi. Sitten tässä on tämmöinen järjestelmätason kuva. Tällä ehkä koitan avaa sitä sektorikytkentää hieman. Ja tässä nyt näkyy tämmöinen kausivarasto tuossa kaupungin alla. Sitten meillä on, joka tässä kuvassa on lämmönvaihtimen kautta, se on joka tapauksessa yhteydessä tuonne verkkoon, mutta tuossa ei näy mahdollista lämpöpumppua, minkä voi tehdä tuohon, mistä tuo lämmönvaihdin on. Eli siinkin on vaihtoehtona joko kasvattaa sen varaston kapasiteettia niin, eli se lämpöpumppu lämmittäisi kuumaa osaa ja viilentäisi viileämpää osaa sitä varastosta ja parantaa niin sitä lämpötilakerrostumaa ja kasvattaa sitä lämpötilaeroa, eli sitä energiakapasiteettia, mikä siellä on. Ja sitä lämpöpumppua tietysti sit ajettaisiin sähkön hintojen mukaan tai sitten voidaan käyttää ihan suoraan noita sähkövastuksia, jotka voisi olla vaikka sitten verkon tasapainotustilanteessa siellä käytettävissä. Toinen vaihtoehto on tuottaa enemmän sähköä niin, että jos on sellainen kulutustilanne kaupungissa, tarvittaisiin enemmän lämpöä, mutta tarvittaisiin myös sähkön tuotantoa, niin niissä tilanteissa voidaan lopettaa se varaston lataaminen ja sitten tuottaa tuolla varaston lämpöä kaupungille ja tehdä enemmän sähköä sinne verkkoon. Ja näin saataisiin tavallaan niin kuin molempiin suuntiin sitä joustoa sinne sähköpuolelle. Sitten tuossa on oikeastaan meillä on nyt tämä niin kuin koko paletti tämmöinen, eli tuolla on uusiutuvaa tuotantoa nyt tuosta jätteenpolttolaitoksesta, jätteen hyödyntämisestä. Sitten on myös tätä aurinkolämpöä ja datakeskuksia tai muuta hukkalämpöä, mitä Vantaalla on. Ja sitten on tällaista näitä CHC-ratkaisuja, mitä tulee tuonne kiinteistöpäähän, että siellä on samanaikaisesti on viilennyksen ja lämmityksen tarvetta. Ja yleensä kesällä tietysti viilennetään enemmän kuin lämmitetään, niin silloin sitä lämpöä saattaa jäädä sieltä ylimääräiseksi. Ja sen lisäksi, kun ollaan niissä välikausissa, eli keväällä ja syksyllä, just, niin saatetaan tarvitse myös tällaista lyhytaikaista varastointia. Tuossa on tuo 7 numero, joka kuvasi noiden meitä kaukolämpöakkuja, mitä siellä on. Ja tuossa on toi geolämpökin laitettu tähän samaan kuvaan. Siinä on ehkä hieman sama idea, eli sinne voidaan myös kesällä ladata lämpöä ja talvella sitten purkaa sieltä. Mutta tämä kausivarasto eroaa tuosta geohankkeesta siinä, että tähän kausivarastoon ei ole pakko laittaa lämpöpumppua, että sieltä saadaan korkeata lämpötilaa tuonne verkkoon, vaan se valmiiksi varastoidaan korkeassa lämpötilassa. Ja sitten lämmönvaihtimen kautta saadaan sieltä suoraan otettua sitä energiaa ja melko suurikin. Eli nyt tuossa oli tuo varastointikapasiteetti 90 gigawattituntia ja se vastaa sellaista pienehköä kaupunkia Suomessa koko vuoden energiakulutukselta ja purkulatausteho on 200 megawattia. Ja sitten siinä on tietysti optiona, jos sitä pyritään tavallaan jatkaa sitä varastokapasiteettia, niin lisätä sinne lämpöpumppu sinne verkonkin puolelle, että sieltä saataisiin otettua enemmän energiaa ulos. Sitä ei ole tässä kuvassa laitettu. Hyvä. Sitten tuossa oikeastaan mulla otin vielä... Joo. 5 minuuttia olisi. Joo. No tämä on itse asiassa viimeinen dia, niin nopeasti näytän tästä tätä aikataulua, että missä vaiheessa ollaan. Ja nyt tosiaan ollaan esisuunnitteluvaiheessa ja tämän allianssin rakentamisvaiheessa. Eli meillä olisi ideana tehdä allianssihankkeena tämä
ja niistä on hyviä kokemuksia suurista infrahankkeista, että ne onnistuu hyvin silloin, kun kaikki on siihen hyvin sitoutunut. Ja sen jälkeen oikeastaan tänä vuonna olisi tarkoitus saada positiivisia tukipäätöksiä, joiden avulla sitten voitaisiin tehdä tämä hanke ja ensi vuoden aikana sitten toi rakentamispäätös, jonka jälkeen tässä louhinnassa menee useampi vuosi ja sitten tuossa 25 vuoden loppupuolella pystyttäisiin alkaa täyttää sitä varastoa ja lataamaan sitä ja sitten se käyttö alkaisi tuolla 26 vuoden puolella. Eli tässä vielä tämän esisuunnittelun ja varsinaisenkin suunnittelun, mikä kohta alkaa, niin aikana tarkentuu nämä tekniset ratkaisut paremmin, mutta toi ollaan jo nyt oikeastaan tunnistettu, että aika paljon mahdollisuuksia luo erilaisille uusiutuvan teknologian ratkaisuille, just nimenomaan mitä tulee sinne kesäaikaan ja sellaisille, jotka tuottaa jatkuvasti energiaa, mutta ei kovin suuria tehoja, niin tämä kyllä luo niille uudenlaisen kannattavuuden tuonne järjestelmään. Tässä oikeastaan oli tämä meidän kausivarastohanke. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitoksia Petri hyvästä esityksestä. Täällä chatissa on tullut sulle 3 kysymystä. Näet sä itse niitä vai haluatko, että mä luen ne tästä ääneen? Jos mä lopetan tämän esityksen, niin silloin mä näen ne. Jes, mä en ole niin teknisesti hyvä kuin Jukka ilmeisesti. No mäkin luin sitä kyllä ääneen tästä, mutta täällä on niin kuin 2 kysymystä, niin kuin että jos pystyisit vastaamaan noihin vähän niin kuin kerralla. Tuon on yksi liittyy tähän niin kuin kannattavuuteen ja sitten siihen, että kuinka suuresta investoinnista on kysymys ja EUn tukijutusta. Ja sitten toinen on tästä Jussi, siis Hirvonen kyselee näistä tämän hajautetun lämmönlähteiden käytöstä. Näetkö niitä tekstejä nyt? Näen. Chatista. Tullut niin paljon, että mä koetan. No niin, siis siinä on Jussin kysymys on 2 kertaa. Että siinä on oikeasti, niin kun jos katsoo sieltä lopusta päin, niin siinä on ne 3 kysymystä. Mitkä siinä, eli yksi on tähän, miten toi voi olla kannattavaa, on yksi suuri kysymys tullut Tampereelta. Ja sitten toinen on tämä, että miten tämä EU:n, onko teillä haaveissa sieltä hakea rahaa, ja sitten tämä toinen kokonaisuus liittyy tähän hajautettuun lämmönlähteisiin. Joo, mä voin oikeastaan lähteä tuosta loppupäästä, se on helpompi. Täällä oli Rolandin kustannusarvio ja EU-avustus. Kustannusarvio on suurin piirtein 100 miljoonaa euroa nyt tässä vaiheessa suunnittelua. EU-avustuksesta ei oikeastaan tiedä vielä, että se on kesken se prosessi. Se EU Innovation Fund, mistä ollaan tukea haettu, niin se haku on 2-vaiheinen ja nyt päästiin siihen toiselle kierrokselle, jos pitää sitten hakemus jättää kesäkuun mennessä. Ja oikeastaan sen jälkeen sitten vasta tietää, että miten suurta tukisummaa sieltä voi saada. Sitten täällä on Jussilta, että energiankäyttö kiinteistyy hukkalämmät poistoon. Joo. No siis tämä on hyvä kysymys, että miten laajasti otetaan sinne hukkalämpöä ja nimenomaan kiinteistöpäästä. Mä näkisin sen ehkä niin ennemmin, että nyt koska tämä on korkean lämpötilan varasto, niin sinne ei hukkalämpöä suoraan varastoida sinne kallioon, vaan ne hukkalämmöt kannattaisi ennemmin ottaa talteen paikallisesti, eli siinä alueellisesti tai kiinteistön sisällä tietysti olisi paras, mutta alueellisestikin. Ja sitten meillä jää sitä muuta tuotantoa, josta saadaan korkeampaa lämpötilaa sinne varastoitavaksi. Eli tällä hetkellä se on sitä jätteenpolttoa, mutta sitten oikeastaan heti kun saadaan tuo varasto tehtyä, niin lähdetään suunnittelemaan tällaista isoa aurinkokeräinkenttää, jolla saadaan myös korkeat lämpötilaa tuotettua sinne. Mutta se on selvää, että näiden hukkalämpöjen talteenotot varmasti tulee kasvaa kuitenkin tässä. Ja Vantaalla nyt ei ihan älyttömästi ole sellaista uutta tuotantoa tai iso mittakaava hukkalämmötuotantoa tällä hetkellä, mutta pieni puroin, niin niitä ruvetaan sitten ottaa sinne paikallisesti talteen.
Sitten siellä on vielä tuo yksi Tuomaksen kysymys siitä, että miten ihmeessä tämä luolavarasto voi olla kannattava. Joo, no, ehkä joo, lyhyt vastaus siihen. No siis se on kannattava sen takia, me saadaan pienempään louhittuun tilavuuteen nytten isompi energiasisältö tuolla korkean lämpötilan varastoinnilla. Eli se painetaso, mitä sinne luodaan hydrostaattisesti, niin se tekee siitä paljon energiaa tiheämmän kuin muista luolavarastoista. Eli saadaan pienempi investointikustannus, saadaan enemmän varastointikapasiteettia. Ja sitten toinen on se, että nyt Vantaalla on tällä hetkellä sen jätteenergian hyödyntämisen kautta ja tulevaisuudessa aurinkokeräinten ja hukkalämpöjen hyödyntämisen kautta kesällä enemmän tuotantoa, mitä kulutusta. Eli silloin se tuotanto kesällä on halpaa. Tätä halpaa tuotantoa sitten pystyy siirtämään sinne talvelle, kun sitä kysyntää on enemmän. Eli näistä se oikeastaan muodostuu. Mutta suuri rooli tuossa on sillä, että varastoteknologia on hieman erilainen, tai se on ajateltu hieman eri tavalla. Aikaisemmin nämä louhitut luolavarastot on ollut vanhoja öljyvarastoja, ja ne on tehty eri tarkoitukseen. Ja silloin siitä häviöt on aika suuret, ja ei saada sitä yli 100 asteen lämpötilaa, niin silloin se energiatiheys jää melko pieneksi. Eli verrattuna nyt vaikka siihen mustikkamaan varastoon, mitä Helsinkiin on tehty, niin tämä oli muistaakseni melkein 10 kertaa suurempi energiatiheydeltään, mutta tilavuudeltaan oliko 3 kertaa suurempi. Eli se kuvaa sitä, niin kun se kannattavuus on sitten sen verran parempi.